Terve! Tänään aion mä näyttää teille, miten taitan sekä käsi- että kylpypyyhkeet. Lisäksi näytän teille, miten voit ottaa kylpypyyhkeet kaapista ulos näin, että koko pino ei kaatuisi. Toivottavasti teillä on näistä vinkkeistä apua. Meillä on käytössä kahden kokoisia kylpypyyhkeitä. Toiset on vähän isompia, toiset on vähän pienempiä. Näytän ensin, miten tämä pienemmän pyyhkeen taitan. Tässä on pyyhe. Se taitetaan puoliksi. Varmistetaan, että kaikki on suorana. Sitten vielä puoliksi. Ja sitten 3 osan. Eli tässä näin. Ja sitten jos tästä joku lappu näkyy, niin se yritetään työntää tänne sisään. Piilo. Tässä taas puoliksi. Sitten vielä puoliksi. Ja sitten meni 4 osaan. Sitten varmistetaan, että ensinnäkin että tämä on suorana. Ja sitten taas puoliksi. Mulla on käsipyyhkeitä 3 eri kokoa. Isompi pyyhe. Se taitettiin 3 osaa. Ja sitten vielä 3 osaa. Tässä oli tää meidän keskikokoinen pyyhe. Tää meni 3 osaan. Ja sitten taitetaan 2 osaan. Sitten oli tässä tää vieraspyyhe vielä. Eli sen vieraspyyhkeen kanssa menee vähän eri tavalla. Eli tää taitetaan vaan pelkästään 3 osaan. Eli tässä on tää vieraspyyhe. Tässä on taas näitä lappuja, joita en ole poistanut. Tää pitäisi itse asiassa poistaa, jotta näyttäisi siistimmältä. Miksi mä näytän tätä? Mä oon huomannut, että aika monessa paikassa taitetaan eri tavalla ne pyyhkeet. Että on monta eri tapaa. Ja jokainen saa tehdä just niin, kuten hän haluaa. Ja hänellä on helpompi. Mutta mä huomasin semmoisen asian, että aika usein taitetaan pyyhkeet näin. Ja sitten näin. Ja nämä on aika isoja, leveitä. Ja jos mä vielä taittaisin näin, mun mielestä tää ei ehkä nyt ihan toimi, mutta mä näytän vielä. Sitten jos tässä olisi vieraspyyhe, niin tämän mä taittaisin mahdollisesti kans samalla tavalla. Tän taittaisin tällä tavalla, vaikka esimerkiksi samalla tavalla. Niin tästä laittaisin, en osaisi enää sen enempää oikeastaan laittaa. Niin tää on kyllä melkein samanpituinen tässä kohta, mutta jos katsotaan täältä, täällä se ei toimi. Tässä kohtaa ei toimi. Ja jos mä laittaisin semmosena kaappin, mulle periaatteessa jäisi tähän tyhjä tila, mutta tällä tavalla kun mä näytin aluksi, niin kaikista pyyhkeistä tulee melkein samanpituisia kaappi ja ne pysyy siistinä. Ja nyt kun katsotaan, niin tässä on kaikki sivut samanpituisia. Niin mä näytän nyt teille, miten mä otan pyyhkeitä kaapista, jotta kaappi jäisi siistiksi. Tässä on nyt tää kaappi, missä on kaikki meidän pyyhkeet. Tässä on sitten nämä käsipyyhkeet. Ja tässä on meidän kylpypyyhkeet. Ja kuten huomaatte, olen tässä asettellut pyykit just näin, että näitä on helppo ottaa. Et jos mä nyt kääntäisin vaikka toisinpäin, niin tästä näyttäisi aika sekavalta. Ja jos esimerkiksi nyt laittaisin tähän 2 punaista pyyhettä päällekkäin, laitetaan nyt tää 2 punaista pyyhettä, niin tää olisi aika sekava, että kuinka monta pyyhettä tässä on. Että onko tässä 2 pyyhettä? Vai onko tässä mahdollisesti jopa 4 pyyhettä? Sen takia mä oon aina tehnyt näin, että mä käännän tämän sivun minun päin, että tästä on helppo ottaa. Eli tässä on 2 punaista pyyhettä. Ja nyt kun mä haluan ottaa pyyhkeen, laitan mun käteen tähän väliin, nostan niitä pyyhkeitä. Tässä on vähän liikkumavara, otan tästä pyyhkeen ja laitan takaisin. Ja tällä tavalla tämä kaappi pysyy siistinä. Sama tilanne on näiden pienten pyyhkeiden kanssa.
Ja samalla tavalla, eli jos mä haluan nyt tästä tää valkoisen kuviollisen pyykkeen, niin mä otan tästä ja tähän takaisin. Tää oli helppo. Ja tää on itse asiassa paljon pahempi paikka tässä, että tää voi mennä sekaisin. Tällä tavalla ainakin minä saan tää kaappi pysymään siistinä.